Täällä juttelee Tytykosken Katri. Mä olen, niin kuin Soili kauniisti esitteli, toiminut pitkään koneturvallisuuden sektorilla eri rooleissa, aiemmin viranomaisenkin palveluksessa, nykyään sitten tarkastuslaitossektorilla, eli tämmöisessä pienessä akkreditoidussa tarkastuslaitoksessa nimeltä FinTarkastus Oy. Me toimitaan tosiaan tarkastuslaitoksena nostolaitteiden ja sähkölaitteistojen sektorilla, eli tehdään tämmöisiä kansallisia tarkastuksia näille laitteille, mutta myös sitten meillä on koneturvallisuuteen liittyvää palveluntarjontaa ja koulutusta kaikilla näillä sektoreilla kovasti, eli semmoiselta taustalta nyt ponnistetaan, ja tosiaan itse toimin koneturvallisuuden asiantuntijana ja koulutusliiketoimintojen liiketoimintapäällikkönä tässä FinTarkastuksella. Nyt lähdetään suoraan tähän aiheeseen, mitä Soili jo hyvin alustikin, eli mun tarkoituksena on puhua koneen mukana toimitettavien dokumenttien katselmoinnista, mihin erityisesti tulisi tai kannattaisi kiinnittää huomiota silloin, kun saa koneen dokumentaatiota käsiinsä. Mahdollisesti jo ennen kuin menee ostamaan koneita ainakaan niin kuin isoja määriä. Eli semmoista kriittisen katselmoinnin harjoittelua tässä opetellaan nyt yhdessä. Noin. Katsotaan ensin lyhyesti läpi ne tarvittavat dokumentit, mitä siis koneen mukana pitää saada ja pitää pystyä toimittamaan. Tästä Soili on enemmän puhunut siellä jo aiemmassa webinaarissa, eli se vaan lyhyenä kertauksena tässä alussa. Ja sitten katsotaan tarkemmin koneen EU-vaatimusten mukaisuusvakuutusta. Ei nyt käydä kategorisesti läpi sen sisältövaatimuksia kohta kohdalta, se on tehty siellä aiemmassa webinaarissa, mutta nyt tarkastellaan joitakin mielenkiintoisia kohtia siitä vähän syvemmälti. Selvitellään, että mitä kaikkea semmoista kiinnostavaa siitä paperista voi saada selville, jos siihen vähän jaksaa ja osaa paneutua tarkemmin. Sitten myös käyttöohjeista puhutaan, käyttöohjeiden asianmukaisuudesta, mitä vähintänsä käyttöohjeiden osalta voi tällaisessa katselmoinnissa tsekkailla. Ennen kuin mennään näihin dokumentteihin, niiden sisältöön ja katselmointiin, niin mä haen tätä aloitusta nyt vähän kuitenkin kauempaa. Mä aloitan niinkin kaukaa kuin konedirektiivissä esitetystä turvallisuussuunnittelun ideologiasta. Kun konedirektiivistä puhutaan ja sen dokumentaatiovaatimuksista, niin jokuhan saattaa ajatella, että niitä dokumentteja nyt tosiaan täytyy koneen käyttäjälle toimittaa ihan vain sen takia, kun siellä direktiivissä niin sanotaan, ja se on lainsäädännön pakko, että paperiakin koneiden mukana toimitetaan. No, tämä on tietysti jostain suunnalta katsottuna osa sitä totuutta, mutta tosiasiallisestihan konedirektiivissä, kun puhutaan tästä turvallisuussuunnitteluideologiasta, mikä perustuu tähän iteratiiviseen riskienarviointiprosessiin ja riskin pienentämiseen turvallistamisen periaatteiden mukaisesti, niin se dokumentaatio, mitä koneen käyttäjälle tulee toimittaa, niin se on tärkeä osa tätä turvallistamisen periaatetta. Nämä turvallistamisen periaatteet, nehän löytyy sieltä konedirektiivin ykkösliitteestä, ja ne on kaikille koneen suunnittelijoille ja valmistajille pakollisia noudattaa. Niistä selkeästi kuuluisin, jos näin nyt voi sanoa, on tämä niin sanottu turvallistamistoimenpiteiden ensisijaisuusjärjestys, ja puhutaan myös tällaisena 3 askeleen periaatteena. En aio sitä tässä nyt käydä sen tarkemmin läpi, se on varmasti monelle entuudestaan tuttu, mutta haluaisin siitä tuoda sellaisen näkökohdan esiin, että se 3. askelhan tässä turvallistamisen periaatteissa koskee nimenomaan koneen käyttäjille annettavia tietoja. Ja sillä tavalla, kun ajatellaan koneen turvallistamisprosessia, mitä siellä suunnitteluvaiheessa tehdään,
niin myös tämä dokumentaatio ja sen laatiminen, sen sisällön suunnitteleminen on osa sitä konedirektiivin turvallisuussuunnittelun ideologiaa. Eli ne kolmannen askeleen turvallistamiskeinot on tässä nyt tämän iltapäivän webinaarin aiheena joiltakin osin. Ei aivan ehkä kaikilta osin, mutta tosiaan esimerkiksi käyttöohjeet on semmoinen iso asia, mikä tässä toteuttaa tätä kolmannen askeleen turvallistamista. Ja se pitää muistaa, että myös näiden kolmannen askeleen keinojen suunnittelu on osa sitä koneen suunnitteluprosessia ja on osa sitä koneen suunnittelijan toteuttamaa riskien hallintaa siellä koneen suunnitteluvaiheessa. Näitä koneen käyttäjälle annettavia tietoja tai koneen käyttöä koskevia tietoja, niitähän voi antaa itse siinä koneessa tai koneen mukana toimittavissa asiakirjoissa, mistä nyt tässä ensimmäisessä osuudessa enemmän puhutaankin. Toki niitä voi olla merkittynä myös koneen pakkaukseen ja sitten on paljon muitakin keinoja, millä tavalla koneen käytöstä voi antaa tietoa esimerkiksi erilaisilla merkinantolaitteilla ja varoituksilla. Mutta tosiaan näiden tietojen tulee kattaa se koko koneen elinkaari, kaikki elinkaaren vaiheet. Ja nyt houkuttelisinkin teitä ajattelemaan näitä koneen käyttöä koskevia tietoja sillä tavalla, että ne tosiaan on osa sitä koneen suunnittelijan antamaa panosta sen koneen riskien pienentämisessä, mutta nehän vaikuttaa vasta, jos koneen käyttäjä ymmärtää ne ja tavallaan toteuttaa ne, pystyy toimimaan sillä tavalla, kun on ohjeistettu esimerkiksi. Eli sitä riskin pienentämistä ei saavuteta, jos ei niitä koneen käyttäjälle tarkoitettuja tietoja ymmärretä. Et esimerkiksi jos ne annetaan sellaisessa muodossa, että se ohje ei tule ymmärretyksi. Yksi syy siihen voi olla esimerkiksi se, että kieli on sellainen, että se ei tavoita sitä koneen käyttäjää tai ei tule ymmärretyksi sen koneen käyttäjän taholta. Esimerkiksi jos jotkut varoitusmerkinnät, ohjeet tai muut asiakirjat, jos on tärkeää tietoa sen koneen turvallisesta käyttämisestä, ei olekaan sellaisella kielellä, että sen käyttäjä ymmärtäisi, niin mehän voidaan tällöin kysyä, että jääkö se riskin pienennys silloin saavuttamatta, mitä koneen suunnittelija on ajatellut, että näillä vielä saavutetaan näillä toimilla. Monessa tapauksessa varmaan on, että ainakin se pienenee se saavutettu riskin pienennys, ellei jopa sitten mitätöidy kokonaan, jos ei se tieto mene perille, mitä tällä tavalla koitetaan antaa. No, sitten tämän pienen johdannon saattelemana itse tähän aiheeseen, eli koneen mukana toimitettavien dokumenttien katselmointi. Jätetään nyt tämän iltapäivän ulkopuolelle ne dokumentit, joita koneen valmistajalla täytyy itsellään olla hallussa. Ei puhuta niistä, koska ne ei sitten näy tavalliselle kuluttajalle päin, eikä myöskään yleensä koneen maahantuojalle tai jakelijalle. Eli puhutaan nyt sitten niistä, mitkä koneen mukana täytyy olla, eli se koneen EU-vaatimusten mukaisuusvakuutus ja koneen ohjeet. Lisäksi haluan puhua muutaman sanan erilaisista tarkastustodistuksista, erityisesti EU-tyyppitarkastustodistuksesta. Jos sellaisen saa käteensä, niin mitä asioita sellaisesta voi ja kannattaa katselmoida. Yleiset sisältövaatimukset liittyen koneen EU-vaatimusten mukaisuusvakuutukseen käytiin läpi tuossa Tukesin tässä webinaarisarjassa, Tunnen tuotteeni -sarjassa ihan marraskuun alussa. Ja sen jälkeen Soili sitten vielä omassa koneita koskevassa webinaarissaan täsmensi niitä yleisiä vaatimuksia tarkemmin, mitä ne tarkoittaa konedirektiivin ja koneiden osalta siellä marraskuun loppupuolella. Ne tallenteet on tosiaan edelleen hyvin tuolta Tukesin sivulta löydettävissä, että kannattaa, jos ette vielä ole niitä kuunnellut, niin käydä ne kuuntelemassa vaikka tämän jälkeen. Mutta tosiaan nyt ei mennä
näitä kaikkia yleisiä vaatimuksia ihan kohta kohdalta läpi, vaan keskitytään nimenomaan nyt siihen näkökulmaan, että mikä esimerkiksi tässä vaatimustenmukaisuusvakuutuksessa on erityisen mielenkiintoista, ja jos tämmöistä kriittistä katselmointia pääsee tekemään sille dokumentille, niin mihin kannattaa kiinnittää huomioon. Mä kuljetan tässä mukana tuollaista mallipohjaa. Tällä sivulla näkyy ihan pienenä se vaan, mutta se tulee tuossa sitten isompana myöhemmin. Se on semmoisen järjestön nimeltä Orgaline, mikä on Euroopan konevalmistajien tämmöinen kattojärjestö, julkaisema mallipohja silloin, kun tämä nykyinen konedirektiivi tuli voimaan. Ja se on ihan hyvä mallipohja ollut Suomessa. Teknologiateollisuus ry sen julkaisi sitten nettisivuillaan silloin aikoinaan. Ja mä olen sitä vähän muokannut sillä tavalla, että se varmasti täyttää kaikki nämä konedirektiivin vaatimukset, niin sitä on mukava tuossa mallina kuljetella mukana. Se on mallina semmoinen, että se ei ihan suoraan sovellu noille nelosliitteessä mainituille koneille, mutta mä kerron siitäkin sitten vielä myöhemmin, että mitä sitä pitää täydentää, jos on semmoinen kone kyseessä. No, mä luulen, että hyvin moni teistä on pidellyt kädessään koneen EU-vaatimustenmukaisuusvakuutusta, ja varmasti hyvin moni teistä myös osaa sitä silmäillä siinä mielessä, että osaa katsoa, että sieltä löytyy sitä tarpeellista tietoa. Nyt kun kaivetaan oikein erityisen kriittiset silmälasit päähän, niin mennään vielä vähän syvemmälle. Se, mitä varmasti kaikkien on hyvin helppo katsoa, on se, että mikä tämän dokumentin nimi on, miten koneen valmistaja on sen nimennyt. Suomeksi silloin, kun tämä dokumentti toimitetaan, eli sehän täytyy toimittaa suomeksi silloin, kun kone tulee Suomeen markkinoille, suomeksi ja ruotsiksi, niin suomenkielisessä versiossa sen dokumentin nimen tulisi olla EU-vaatimustenmukaisuusvakuutus. Se kannattaa oikeasti katsoa, että se nimi on oikea, koska sekin jo vähän kertoo siitä, että miten perillä asioista ollaan. Ensimmäisenä yleensä siellä annetaan koneen valmistajan tiedot. Kannattaa katsoa, että ne on sinne merkitty selvästi. Ettei varmasti jää tämän lapun lukemisen jälkeen epäselväksi, kuka on ottanut valmistajan roolin, eli vastaa sen koneen vaatimusten mukaisuudesta. Tällainen teknisen tiedoston kokoajahan siellä pitää myös olla nimetty. Kannattaa katsoa, että se jossain muodossa sieltä löytyy. Sen täytyy olla EUn alueelle sijoittautunut taho, yritys tai ihan henkilö, eli juridinen tai luonnollinen henkilö. Tässä mallipohjassa se on sijoitettu heti tuohon valmistajan nimen alle, mutta välillä sen näkee ilmoitettavan sillä tavalla, että tuolla allekirjoituksen perässä ihan dokumentin lopussa lukee, että tämä kyseinen henkilö myös toimittaa teknisen tiedoston, jos sitä viranomainen pyytää nähtäväkseen. Eli se on ihan ok myös, jos tosiaan sitten on osoite siihen myös annettu ja se osoite on EUn alueella. No, koneen yksilöintitiedot, ne täytyy olla selkeästi merkitty ja yksiselitteisesti. Tämä täytyy täysin yksiselitteisesti olla yhdistettävissä tämä dokumentti siihen koneeseen, jolle tämä on annettu. Eli niin tarkka sen yksilöinnin täytyy olla, ettei pienintäkään erehdystä pääse syntymään, kun yritetään yhdistää tämä dokumentti siihen koneeseen, mille tämä on kirjoitettu. No sitten, nämä on ehkä kaikki vielä hyvin yksinkertaisiakin asioita. Sitten seuraavassa päästään vähän syvällisempään katselmointiin, kun ruvetaan miettimään, että miten tämä dokumentti heijastaa sitä valmistajan ymmärrystä ja tietämystä sitä kyseistä tuotetta koskevista vaatimuksista, ja että onko se tietämys niistä vaatimuksista ajan tasalla. Helpoin tapa on tietysti, ja ensimmäinen mikä tässä tulee vastaan tässä mallipohjassakin, on katsoa se, että tässä tosiaan vakuutetaan tämän tuotteen olevan tämän nykyisen konedirektiivin mukainen. Eli 2006/42/EU, niin kuin kaikki tietää, on tämän nykyään jo reilusti yli 10 vuotta voimassa olleen konedirektiivin tunnusnumero. Se täytyy sieltä löytyä ihan siinä muodossansa. Ehkä vielä enemmänkin
kun tämän konedirektiivin tunnusnumeron oikein kirjoitus, se mun kokemuksen mukaan on kuitenkin aika hyvin jo kaikilla hallussa tässä kohtaa, niin ehkä enemmänkin vielä sitä ajantasaisuutta voi sitten mittailla tuolla seuraavalla kohdalla, mihin tuo viimeinen punainen nuoli osoittaa, eli sillä, minkälaisia standardiviittauksia tähän EU-vaatimustenmukaisuusvakuutukseen on haluttu laittaa. Eli siellähän yleensä ei ole pakko viitata mihinkään standardeihin, kun lähtökohtahan on se, että standardien noudattaminen on vapaaehtoista. No, sitten tulee se yksi kohta liittyen niihin liitteen 4 koneisiin, milloin on pakko mainita sovellettu ja noudatettu standardi. Puhutaan siitä kohta tarkemmin, mutta tosiaan se on yleensä vapaaehtoista tämä standardeihin viittaaminen. Ne standardiviittaukset paljastaa sitten ehkä vieläkin enemmän siitä valmistajan ymmärryksestä ja ajantasaisuudesta. Jos tutkitaan nyt enemmän ja lähemmälti nimenomaan näitä standardiviittauksia, niin monesti niitä näkee. Mäkin sanoisin, että useimmiten voisi sanoa, että lähes 100% varmuudella, kun saa käsinsä koneen vaatimustenmukaisuusvakuutuksen, niin sieltä löytyy standardiviittauksia. Silloin kannattaa ensinnäkin katsoa se viittauksen muoto sinällänsä, että se selkeästi pitää sisällään sen standardin viitetiedot. Viitetietoihin kuuluu myös se käytetyn standardiversion julkaisuvuosi. Minulla on tuossa oikealla tuollainen yhden tuotteen vaatimustenmukaisuusvakuutus esimerkkinä. Mä olen peittänyt siitä aika paljon, ettei se nyt paljasta, mikä tuote on kysymyksessä, mutta siellä on käytetty standardiviittausta, näkyy tuossa alemman nuolen kohdalla. Ja itse asiassa tuossa standardiviittauksessa onkin hyvin laitettu kaksoispisteellä sen standardin numerotunnuksen perään se kyseisen käytetyn version julkaisun vuosi. Ja tämä on se tyyli, millä standardeihin kuuluu viitata, eli se käytetyn version julkaisun vuosi täytyy näkyä sieltä. Muutenhan viittaus ei kerro yhtään siitä, että onko se standardi, mitä on käytetty, se viimeisen versio siitä, vai kenties joku, mikä on jo monta vuotta sitten kumottu. No, se viittauksen muototekninen seikka on siis helppo katsoa. Entä sitten se standardin ajantasaisuus, johon siinä viitataan? Silloin meidän täytyy kaivaa esiin internetistä SFS:n-sivut ja tutkia sitä kautta, onko se standardi, johon siinä viitataan, voimassa, tai onko se ollut voimassa silloin, kun tuo vaatimustenmukaisuusvakuutus on allekirjoitettu. Katsotaan kohta vähän tarkemmin, miten se on helppo tutkia. Samalla kun tutkitaan sitä ajantasaisuutta, saadaan tuolta SFS:n sivujen kautta selvitettyä myös sen standardin soveltamisala. Ja se on tietysti tärkeä tieto myös, koska välillä käy niin, että koneenvalmistajat luettelee tuossa monenlaisia standardeja, välillä jopa sellaisia, mitkä ei liity millään tavalla siihen tuotteeseen, minkä vaatimustenmukaisuusvakuutus siinä on annettu. Eli se soveltamisalan tarkastaminenkin on ihan relevantti asia. Ajatellen sitä, että onko sillä standardiviittauksella mitään arvoa tuossa yhteydessä. No, viimeinen asia sitten standardiviittauksiin liittyen on sen viitatun standardin status. Eli tarkoitan nyt lähinnä sitä, onko se viitattu standardi tällainen yhdenmukaistettu standardi. Jos kyseessä on yhdenmukaistettu standardi, niin silloinhan noudattamalla niitä vaatimuksia on koneenvalmistaja samalla tullut noudattaneeksi koneen direktiivivaatimuksia siltä osin, mitä standardi kattaa. Eli yhdenmukaistettujen standardien viittaamisella on aina iso painoarvo tässä. Katsotaan vielä sekin sitten tarkemmin, että mistä voikaan saada selville, onko jollain standardilla tämmöinen yhdenmukaistetun standardin status vai ei. Nyt täytyy, joku varmaan on huomannutkin tässä mun malliesimerkki vaatimustenmukaisuusvakuutuksessa on toi standardiviittaus mainittu.
EN 1494 standardiin, mikä on siirrettäviä tunkkeja koskeva standardia. Kun katsoo tosi tarkkaan viittausta, niin sehän viittaa nyt sen lisäysstandardiin, eli tämmöiseen A1, missä lisätään jotakin vaatimuksia siihen alkuperäiseen standardiin. Se lisäys on 2008 vuonna tuossa julkaistu. Eli tavallaan tässä viittauksessa ei nyt kokonaisuudessaan viitatakaan siihen siirrettäviä tunkkeja koskevaan standardiin, vaan vain siihen myöhemmin ilmestyneeseen lisäykseen. Tavallaan jos olisi halunnut, että tuossa olisi ihan kurantti viittaus siihen voimassa olevaan standardiin, niin siinä olisi tarvinnut viitata siihen 1494 plus A1-versioon, eli siihen versioon, missä siihen alkuperäiseen standardiin on lisätty se kirjoitettu sisään se lisäys ja sitten laittaa sinne se vuosiluku, jolloin se versio on julkaistu, niin sitten se olisi ikään kuin ollut paljon painavammassa arvossa tuo viittaus tuossa. Mutta niin kuin lupasin, niin katselmoidaan nyt vähän tarkemmin noiden SFS:n sivujen avulla tätä standardiviittausasiaa, tai lähinnä sitä ajantasaisuusasiaa ja sitä soveltamisala-asiaa. Eli SFS:n sivulta löytyy, tuossa on se nettiosoite, sieltä löytyy tämmöinen standardijulkaisuhaku. Tuossa oikealla ylhäällä on tuo hakukenttä, mihin voi syöttää ihan sen standardin numerotunnuksen, minkä sieltä vaatimustenmukaisuusvakuutuksesta pongaa, ja voi sitten tarkastella, että mihin se viittaa. Nythän on mahdollista, että se viittaakin kumottuun standardiin. Näin on valitettavan monestikin käynyt. Sen takia, jos haluaa, että tämä haku tässä huomioi ne kumotutkin standardit, että se löytää myös ne kumotut versiot, niin täytyy sitten huomata rastia tuosta hakukentän alapuolelta tuo ruutu, missä lukee hae myös kumotuista. Silloin ne tulee siihen listalle ne kumotutkin standardit. Ja se hakutulos kyllä erottelee ne selkeästi, että ei kannata pelätä sitä, että ne menisivät siellä sekaisin, ne voimassa olevat ja kumotut. Esimerkiksi tämä kyseinen standardi, mikä tuossa äskeisessä esimerkissä oli, mä otin sen tässä nyt mukaan hakuun, tai hain tuolla 1494 numerotunnuksella sitä, ja sain sieltä tosiaan voimassa olevien standardien listalle tämän ensimmäisen hakutuloksen, eli tosiaan tämmöinen on tällä hetkellä voimassa SFS EN 1494 plus A1. Se on tuolta 2009 vuoden kesäkuusta asti ollut voimassa, ja se on saanut sen harmonisointistatuksen varmasti siinä yhteydessä, kun on tuo nykykonedirektiivi tullut voimaan. Mutta sitten taas se vanha versio tästä näkyy myös täällä nyt sitten tämän otsikon kumotut julkaisut alla. Eli siellä näkyy, että tämä perus 1494 ilman sitä A1-lisäystä, se on kumottu täällä 2009 vuoden lopussa. Eli se on ollut nyt se standardi, mikä oli voimassa sen edellisen konedirektiivin soveltamisajan loppuun saakka. Tätä pystyy tarkastelemaan nyt vielä tarkemmin, että milloinkas tämä nyt on tullut voimaan, tai ihan yhtä lailla tätä voimassa olevaakin standardia, kun klikkaa siitä tarkemmin, niin se antaa sitten lisää tietoa siitä. Muun muassa sen soveltamisalan. Mä en ole sitä nyt tuohon ottanut, mutta sieltä sen saa luettua sitten täsmällisemmin, että minkä tyyppisiin koneisiin tämä kyseinen standardi on sovellettamissa. Silloin pystyy jo hyvin sen tiedon avulla päättelemään, että onko tämä standardi sellainen, että tällä todellakin on jotain merkitystä sen kyseisen koneen vaatimustenmukaisuuden kannalta. Sen standardin alkuperäinen vahvistuspäivä sieltä löytyy selvästi, ja tosiaan kumouspäivä myös. Niin tällä tavalla pääsee aika näppärästi käsiksi siihen, että onko se standardi, mihin vaatimustenmukaisuusvakuutus viittaa, niin ollut voimassa silloin, kun se kone on suunniteltu ja saatettu markkinoille. No sitten vielä halusin selvittää myös tätä standardien statusasiaa. Eli vielä kannattaa katsoa, että onko se viitattu standardi
tällainen yhdenmukaistettu standardi vaiko ei. Sitä varten meidän täytyy nyt kaivautua tuonne EU-komission internetsivujen Oomeniin, konedirektiiviä käsittelevälle sivustolle. Tuossa on se pitkä linkki näkyvillä, mistä olen tämän tiedon tänne kaapannut. Tuollaiselta sivustolta, missä tosiaan käsitellään konedirektiiviin liittyviä asioita, löytyy myös standardisoinnista asiaa. Ja kun sen sivun scrollaa ihan alas asti, niin löytyy tämmöinen yhdenmukaistettujen standardien luettelo. Yhteen listaan on tosiaan koottu paljon tietoa siitä, että mitkä standardit ovat, millä standardilla tämä status on, ja toisaalta, jos sitä ei ole tai se on jouduttu niiltä poistamaan, niin milloin semmoinen sitten on tapahtunut. Mä olen tuosta tuon ensimmäisen linkin klikannut auki, eli tämä Summary List PDF-dokumentin muodossa. Sieltä ottanut pari esimerkkiä. Mä otin tähän myös tuon siirrettäviä tunkkia koskevan standardin, koska se nyt tässä esimerkissä on mulla tullut mukana. Eli se löytyy täältä yhdenmukaistettujen standardien listalta nimenomaan siinä versiossa, että siellä on se A1 kirjoitettu sisään mukaan. Eli se alkuperäisstandardi lisättynä tuolla A1-muutoksella, niin se on se, mikä on tälläkin hetkellä yhdenmukaistettu standardi. Se on saanut sen statuksen 2009 vuoden lopussa, eli käytännössä silloin, kun tämä nykykonedirektiivi tuli voimaan. Ja sen jälkeen ei ole mitään rajoituksia annettu, eikä mitään semmoista päivämäärää, milloin sen standardin noudattamisesta saavutettava vaatimusten mukaisuus olettama lakkaisi. Tässä ylemmässä esimerkissä hän näkee, että tämä on nyt eri tyypin standardi, tässä on B-tyypin standardi esimerkkinä, mikä koskee tulipalon estämistä. Tässä esimerkiksi näkyy se, että standardilla on yhdenmukaistetun standardin status tietystä päivämäärästä lähtien ollut, mutta täällä myös näkyy sitten päiväys, milloin tämä yhdenmukaistamisstatus lakkaa. Eli silloin sitten siihen mennessä täytyy valmistajan, jos haluaa tästä vaatimusten mukaisuusolettamasta hyötyä, niin siirtyä käyttämään uudempaa standardiversiota tästä kyseisestä standardista. Se on jo olemassa ja se itse asiassa myös löytyy jo tältä listalta, mutta siinä on semmoista pientä päällekkäisyyttä, milloin voi valmistaja käyttää sitten kumpaa tahansa. Mutta nämä oli vain 2 pientä esimerkkiä. Tältä listalta löytyy hirveästi tietoa, jos ajattelee sitä, että millä ajan hetkellä milläkin standardilla on saavuttanut sen vaatimusten mukaisuusolettamuksen. Eli se, että onko jollain standardin käyttämisellä ja siihen viittaamisella jotain painoarvoa, niin tämä lista kertoo paljon siitä. No sitten tuossa alussakin viittasin lyhyesti siihen, että joskus on pakko vaatimustenmukaisuusvakuutuksessa viitata niihin standardeihin, vaikka siis yleensä lähtökohtaisestihan standardien käyttäminen ja niihin viittaaminen on täysin vapaaehtoista. Se, milloin standardiviittaus on pakko löytyä, niin se on semmoinen tapaus, että meillä on kyseessä siellä nelosliitteessä mainittu kone, ja se on saatettu markkinoille ilman tällaista EU-tyyppitarkastusmenettelyä tai ilman tällaista valmistajan käyttämää ilmoitetun laitoksen hyväksymää täydellistä laadunvarmistusjärjestelmää. Eli jos liitteen 4 koneen vaatimustenmukaisuuden arvioinnissa ei ole ollut kolmas osapuoli, eli tämmöinen tarkastuslaitos apuna, niin silloin sieltä vaatimustenmukaisuusvakuutuksesta täytyy löytyä viittaus sellaiseen yhdenmukaistettuun C-tyypin standardiin nimenomaan, jonka soveltamisalaan se kone kuuluu, joka kattaa kaikki sitä konetta koskevat terveys- ja turvallisuusvaatimukset ja tietysti jonka mukaan se kone myös on täysin suunniteltu ja rakennettu. Eli tässä tapauksessa ei sallita minkäänlaista poikkeamaakaan siitä standardista. Mutta tosiaan tämä on ainut tapaus, jolloin se standardiviittaus täytyy löytyä ja ainut tapaus, jolloin sitä on ollut pakko noudattaa sitä soveltuvaa C-tyyppistandardia. Jos taas tämmöinen liitteen 4 kone saatetaan markkinoille
tyyppitarkastusmenettelyn kautta tai sitten käyttäen sitä täydellistä laadunvarmistusmenettelyä, niin silloin sen asian tulee käydä ilmi tästä vaatimustenmukaisuusvakuutuksesta. Tuo mallipohja, mitä tuossa kuljettelin mukana, niin se ei itse asiassa, jos saatte tuosta jotain selvää, niin se ei sisällä valmiiksi tällaista kenttää, mihin voi kirjoittaa sen EU-tyyppitarkastuksen tehneen ilmoitetun laitoksen nimen, osoitteen ja tunnistenumeron ja EU-tyyppitarkastustodistuksen numeron, tai sitten sen täydellisen laadunvarmistusmenettelyn hyväksyneen ilmoitetun laitoksen nimen ja osoitteen ja tunnistenumeron, vaan ne pitää, jos haluat tätä mallipohjaa käyttää, niin ne täytyy vain sitten lisätä tuonne johonkin sopivaan kohtaan. Esimerkiksi ihan tuonne loppuun. Eli jos koneen vaatimustenmukaisuuden arvioinnissa on käytetty tarkastuslaitoksen apua, niin tästä dokumentista täytyy löytyä selvä viittaus siihen tarkastuslaitokseen. Sen nimi, osoite ja tunnistenumero. Ja jos kyseessä on nimenomaan tyyppitarkastus, mikä on tehty, niin silloin myös sen tyyppitarkastustodistuksen numero. Sillä sitä tyyppitarkastustodistusta itsessään ei tarvitse toimittaa koneen mukana, vaikka semmoinen olisi tehty. Se ei ole mitenkään pakollinen asiakirja. Mutta jos siihen viitataan tuossa vaatimustenmukaisuusvakuutuksessa, niin kannattaa tarkastaa ainakin, että toimiiko se kyseinen tarkastuslaitos ilmoitettuna laitoksena konedirektiivin alueella ihan oikeasti, että onko sillä lupa toimia. Ja toisaalta, minkä konetyyppien tyyppitarkastuksia sillä kyseisellä tarkastuslaitoksella on lupa tehdä. Tämäkin on hyvin helppo tarkastaa. Tarvitaan tuollaista Nando-tietokantaa, mikä taas löytyy tuolta EU:n-komission sivuilta. Se on komission ylläpitämä tietokanta näistä tarkastuslaitoksista ja muista organisaatioista, mitkä tähän vaatimusten mukaisuuden arviointiin osallistuu. Kurkataan sinnekin vielä vähäsen. Tältä näyttää Nandossa suurin piirtein ainakin viime viikon tietojen mukaan. Eli jos halutaan nyt tutkia konedirektiivin osalta sitä, että toimiiko joku nimeltä mainittu tarkastuslaitos todellakin ilmoitettuna laitoksena tällä alueella ihan luvan kanssa ja onko sillä oikeudet tietyn tyyppisiä koneita tarkastaa, niin valitaan tuosta vasemmalta sieltä sivustolta kohta Legislation ja sieltä avautuvasta listasta kohta Machinery, eli 2006/42/EC löytyykin tuosta vähän eri värillä, kun olen sitä tuolla käynyt klikkaamassa. Siinä on siis pitkä lista näitä eri lainsäädäntöinstrumentteja, eri direktiivejä ja EU-asetuksia, mutta konedirektiivi löytyy siitä aika kärkipäästä. Kun sitä konedirektiiviä klikkaa, niin sieltä tulee esille kaikki konedirektiivin alueella toimivat ilmoitetut laitokset. Niitä on 161 tällä hetkellä siellä. Ja tuossa listassa, mikä tuossa oikealla alhaalla on, niin se tietysti näyttää nyt vain muutaman ensimmäisen siltä listalta. Mutta jos sieltä klikkaa sitten sitä tarkastuslaitoksen nimeä, mitä nyt haluakin tarkastella, niin sieltä löytyy sitten vielä lisätietoa monenlaista. Mä otin tuohon vielä esimerkin yhdestä, miten sitä lisätietoa voi etsiä. Eli klikkasin itse tuosta 161-kohtaisesta listasta pehmeän B:n kohtalta laitosta nimeltä Bureau Veritas Italia, ja sieltä sainkin sitten näkyviini listan niistä direktiiveistä tai EUn asetuksista, joiden alueella tämä kyseinen laitos toimii ilmoitettuna laitoksena. No siellä on konedirektiivi mainittuna, niin kuin tuossa oikealla nuo hakutulokset näyttää, eli asia on tässä kohtaa vielä hyvinkin kunnossa. Sieltä mä oon sitten klikannut kohtaa HTML, eli se aukaisee seuraavalle sivulle sitten listan niistä konedirektiivin 4. koneryhmistä, joiden alueella tämä kyseinen tarkastuslaitos on todettu päteväksi toimimaan ja siis niin sanotusti ilmoitettu EU-komissiolle, eli tämä ilmoitetun laitoksen status sillä on. Tämän kyseisen laitoksen kohdalla siellähän tulee nyt aika pitkä
No, tuossa kohdassa products on käytetty tuota samaa numerointia, mitä siellä konedirektiivin 4. liitteessä niillä tuotteilla on. Eli siinä on aika monta eri koneryhmää, millä alueella tämä kyseinen tarkastuslaitos toimii. Ja oikeastaan tuossa vielä tuo keskimmäinen sarake on myös ihan merkitsevä, eli tuo procedures-otsikon alla, kun lukee nyt Easy Type Examination ja Full Quality Assurance, tarkoittaa nyt sitä, että tällä kyseisellä tarkastuslaitoksella on oikeudet tehdä sekä niitä EU-tyyppitarkastuksia että niitä täydellisen laadun varmistusmenettelyn arviointeja. Eli kumpi tahansa vaatimusten mukaisuuden arviointisysteemi onnistuu tältä kyseiseltä tarkastuslaitokselta. Semmoinen tutkielma onnistuu täällä Nando-tietokannassa. Vielä muutama sana tuosta tyyppitarkastustodistuksesta. Jos satut semmoisen joskus käsisi saamaan tai luulet saaneesi sellaisen käsiin. Siitä kannattaa muutama asia myös tarkastaa. Ehkä ensimmäinen jälleen kerran ja kaikkein helpoin on se otsikko. Sen tosiaan, jos on kysymyksessä tyyppitarkastustodistus, niin yleensä näissä käytetään englannin kieltä, vaikka tavallaan mikä tahansa EU-virallinen kieli varmasti siinä kelpaisi, mutta englanti on semmoinen laajalti ymmärretty, niin nämäkin on usein englanniksi ja sen dokumentin otsikko täytyy olla kirjoitettu tosiaan Easy Type Examination Certificate. Miksi kiinnitän tähän näin paljon huomioon on se, että monenlaisia sertifikaatteja ja todistuksia on olemassa ja nyt maahantuojan ja jakelijan kannalta on oleellista erottaa, mikä on mikäkin, mitä kullakin paperilla halutaan nyt osoittaa ja näyttää. Semmoisia todistuksia, jotka on otsikoitu esimerkiksi Certificate of Conformity tai Certificate of Adequacy tai CE Certificate tai esimerkiksi Attestation of Conformity. Tämmöisiä on olemassa, mutta ne ei suinkaan ole konedirektiivin mukaisen tyyppitarkastuksen todistuksia. Eli jos tyyppitarkastustodistus täytyy olla ja jos haluatte sellaisesta kopion nähdä, niin siinä paperissa täytyy todellakin sitten lukea Easy Type Examination Certificate. Noilla muilla todistuksilla saatetaan todistaa joitakin muita asioita. Esimerkiksi Certificate of Conformity saattaa myös olla todistus sen koneen vaatimusten mukaisuudesta, mutta sitä ei ole tehnyt ilmoitettu laitos ainakaan siinä ilmoitetun laitoksen statuksessa, eikä sellaista anneta tällaiselle 4. liitteen koneelle. Että se on tavallaan vapaaehtoinen arviointi, tai siis että koneen valmistaja on teettänyt sen vapaaehtoisesti, ei niinkään konedirektiivin säätämään pakkoon perustuen. Et se on vapaaehtoinen arviointi, mistä sitten tarkastuslaitos on antanut sertifikaatin eli todistuksen siitä, että vaatimukset täyttyy. Jos palataan tuohon tyyppitarkastustodistukseen, niin siitä on hyvä katsoa myös erityisen tarkkaan, kuka sen on myöntänyt. Ja niin kuin äsken opeteltiin sieltä Nandosta katsomaan niitä ilmoitetun laitoksen pätevyysalueita, niin kannattaa sekin tarkastus tehdä, että menee sinne Nandoon, etsii tämän laitoksen tiedot ja varmistaa, että sillä laitoksella tosiaan on pätevyys toimia sillä alueella, missä nyt on syytäkin olla lupa, eli sen koneryhmän tarkastuksia tehdä, mistä tässä on kysymys. Mä sain tuolta SGS:ltä tuollaisen malliesimerkin, hyvän malliesimerkin tuohon, mistä nyt nämä kaksi asiaa on jo helppo katsoa, eli otsikko on juurikin se, mikä pitää, se näkyy tuossa isolla ja myös tämän todistuksen myöntäneen tahon tiedot näkyy selvästi. Siellä lukeekin tuolla että SGS PIMCO Ltd is a notified body according to the Machinery Directive, ja siellä näkyy vielä se ilmoitetun laitoksen tunnistenumerokin. Eli tosiaan näin asian voi ilmaista ja sen voi sieltä Nandosta sitten vielä tarkastaa, että tämä todellakin pitää paikkansa. Aina on myös mahdollista, jos saa käteensä tällaisen tyyppitarkastustodistuksen, niin ottaa yhteyttä siihen ilmoitettuun laitokseen ja varmistaa sieltä käsin, että onko tämä todistus aito ja onko se voimassa.
Eli sieltä yhteystiedot täytyy löytyä tästä paperista, niin kuin täältäkin löytyy täältä ihan alaviitteestä, niin sieltä vaan puhelin käteen tai sähköpostia kirjoittamaan, ja sen varmistus täytyy sieltä sitten saada, että onko kyseessä aito tyyppitarkastustodistus. No, vielä näitä tarkasteltavia asioita, mille tuotteelle se on myönnetty, että se varmasti nyt on sille tuotteelle, mikä tässä on käsissä, ja että se on voimassa tälle markkinoille saattamishetkellä. Tyyppitarkastustodistushan se voimassaolo myöntää 5 vuodeksi kerrallaan maksimissaan, niin kuin tässäkin tapauksessa on tehty. Siinä on päivä, jolloin se on myönnetty, ja päivä, johon asti se on voimassa. Eli se näkyy tuosta selville, ja sen saa helposti tuosta selville, ja se kannattaa tosiaan tarkastaa, että se on siinä markkinoille saattamishetkellä voimassa, koska sellaisella todistuksella, mikä on vanhentunut, niin sillä ei ole tietysti taas sitten mitään arvoa sen koneen vaatimusten mukaisuuden todistamisen kannalta. Hyvä. Sitten päästään seuraavaan aiheeseen. Aikakin rientää, mutta käsitellään vielä muutamalla sanalla koneen käyttöohjeita. Kielivaatimuksista on puhuttu paljon siellä aikaisemmissa webinaareissa. Mä haluan tässä yhteydessä lyhyesti muistuttaa, että tässä on nyt sinisellä pohjalla se lainsäädäntö, mistä nämä kielivaatimukset tulee, ja tässä sitten toisella puolella tämä fakta vielä aukastuna, että Suomessa tosiaan koneen mukana olevat ohjeet täytyy toimittaa suomeksi ja ruotsiksi. Ja jakelijan täytyy varmistaa, että näillä kieliversioilla ne ohjeet koneen mukana sitten varmasti on. Jos koneen valmistaja tai maahantuoja ei ole tehnyt ohjeita suomeksi ja ruotsiksi, niin se on viime kädessä se koneen sinne uudelle kielialueelle tuova taho, jonka täytyy ne käännökset toimittaa. Ja aina kun jakeluketjussa tehdään uusia käännöksiä, niin niissä käännöksissä täytyy tosiaan lukea, että ne on alkuperäisten ohjeiden käännös. Alkuperäiset ohjeet, eli sellainen kieliversio, minkä valmistaja itse on laatinut ja tarkastanut, niin täytyy myös olla koneen mukana. Ja niissä alkuperäisissä täytyy sitten olla viittaus siihen, että ne todella on alkuperäiset ohjeet. Eli tämmöiset asiat on myös helppo sitten tarkastaa. Tämä sama kielivaatimus tosiaan koskee sitä vaatimusten mukaisuusvakuutusta, eli siinä on helppo muistaa, että samat säännöt on kielivaatimuksissa näillä dokumenteilla. Muotovaatimuksen suhteen konedirektiivissä on hyvin vähän vaatimusta itse asiassa käyttöohjeelle, mutta edelleen pidetään yleisesti hyväksytty käytännön mukaisesti sovittuna, että kaikki terveyttä ja turvallisuutta koskevat ohjeet on toimitettava paperimuodossa. Konedirektiivin soveltamisopas puhuu tästä asiasta. Ja näin tosiaan tällä hetkellä on, että paperiversio täytyy ohjeista olla. Voi olla, että konedirektiivi joskus ehkä siinä seuraavassa muodossa ties vaikka tulisi hyväksymään jotain muutakin toimitusmuotoa, mutta tosiaan niin kauan kuin eletään tätä nykyaikaa nykykonedirektiivin kanssa, niin tilanne on tämä. Muuta muotovaatimusta ei myöskään ole. Tavallaan käyttöohjehan voi olla vaikka useiden erillisten asiakirjojen sarja, jos ne on vaikka tarkoitettu eri kohderyhmille tai yhdestä asiakirjasta tulisi liian monimutkainen tai mikä muu järkevä syy siinä sitten olisikaan takana. Oli se muoto mikä hyvänsä tosiaan, koko koneen elinkaaren kaikki vaiheet täytyy käsitellä ja monenlaista asiaa siihen käyttöohjeeseen tulee sisällyttää. Esimerkiksi se, että pelkästään tämän koneen normaalin käytön lisäksi, koneen normaalin käytön käsittely ei yksin riitä, vaan siellä pitää käsitellä myös niitä kohtuudella ennakoitavissa olevia väärinkäyttötilanteita ja sitten varoittaa niistä riskeistä, mitkä esimerkiksi tällaisiin tilanteisiin liittyy. Jäännösriskien selkeä esittäminen käyttöohjeessa on tosi tärkeä asia. Mä en nyt tässä ajan aikahaarukassa millään pysty käymään kaikkia käyttöohjeiden sisältövaatimuksia läpi. Konedirektiivien esittää ne tuolla liitteessä 1 aika selkeästi ja asiasta on olemassa yhdenmukaistettu standardikin. Mutta sen sanon, että jäännösriskien selkeä esittäminen on tärkeää. Ja nimenomaan sen takia, että
sieltä sitten saavutettaisiin se riskin pienennys, mitä se koneen suunnittelija on ajatellut, että tällä ohjeistuksella ja varoittamisella vielä voidaan saavuttaa. Se koneen EU-vaatimustenmukaisuusvakuutus myös pitää sisältyä tänne käyttöohjeeseen tai sitten vastaavat tiedot kuin mitä siinä esitetään, jos nyt on sellainen tapaus, että se vaatimustenmukaisuusvakuutus on niin kuin erillinen asiakirja, niin silti tosiaan vastaavat tiedot ohjeeseen. Nyt päästään kohti tämän osuuden lopetusta, eli lyhyen yhteenvetoon tästä ensimmäisestä aihealueesta. Koneen mukana toimitettavat dokumentit sisältää tosiaan paljon tietoa koneen käyttäjälle. Maahantuojan ja jakelijan kannalta on tärkeää varmistua tämmöisen dokumenttien katselmoinnin avulla siitä, että kone täyttää sitä koskevat vaatimukset ja toisaalta tällä tavalla katselmoimalla jo näitä dokumenttejakin tarkasti ennen isojen ostopäätösten tekemistä maahantuojat ja jakelijat voi varmistua omalta osaltaan siitä, että heitä koskevat velvoitteet täyttyisi. Se, että jälkeenpäin ruvetaan ihmettelemään asioita, niin se on aina vie enemmän aikaa ja tulee kalliimmaksi. Eli tällaisella ennakkokatselmoinnilla voidaan saavuttaa suuria hyötyjä. Ja vielä kertaalleen suomeksi ja ruotsiksi tarvitaan nämä vaatimustenmukaisuusvakuutukset ja käyttöohjeet. Ja tosiaan vaikkakin nyt tällaisella tarkkuudella, mitä tässä tänään esitin. Ja miettiä sitten, että mitä painoarvoa niillä kaikilla todistuksilla on, mitä siinä valmistaja haluaa esittää.